Joo, okei. Okay. No, mutta siitä voi mennä aikaa sitten. Nyt tulee, joo, katsotaan. Ja sitten, että nämä jotkut joutuisi lähteen niin tappelemaan sen kurjuuden puolesta ja sen jatkumisen venäläiset jään, niin se on väärin. Kyllä joku ottaa klipiä Olli Hakala. No. Nyt on mutel, hei. Kyllä ne jotkut vaan ottaa. Savute paikalle. Seiko se on mutel? Mitä tää on näin sumea kuva, hä? Piimeä. Nyt ei ole mutella ennen. Mikä tämä on sumea kuva vielä? Onko se nyt varmasti? Onko se siinä kunnon. Tulee liekkiheitin. Liekkiheitin, ai saatana. Älä polta sormia. Liekkiheitin. En mä tiedä. Huomaatko maketoon, se tollain kävi. Tollain se Venäjäkin tekee. Nyt oli paha mainen meille kaikille. Että Olli olisi niin herkkänahkainen. Sitä enempikin naurattaa tommonen, mutta... Mä luulen. Siiri Seiko. Ei se kuule. Ei se kuule vielä. Se ei näyttänyt, että kenenkä kuva se poltti. Oli se Olli, se oli se mun... Ollin vaalimainos. Se oli Ollin vaalimainos. Ei se näyttänyt sitä. No vittu, sen Kosander avaa silmät. Hei. Kosander avaa. Hei, Pena, avaa silmät. Kato nyt uudelleen. Kenenkä kuva siinä on? Nääks nyt? Olli te... Molli Hakala. Molli Hakala. Joo. No nyt, joo. Saatan. Oi saakka, nyt lähti toinenkin molli polttoon. Ei perkele. No niin, joko näkyy Kosanderi sullekin, Pena? No se nyt oli, mutta kun äsken se vain heitti tuohon, että ei siitä saanut selvää. Joo. Mutta nyt muistatta, lentopallopentti. Vierailette Auschwitzissa tai muualla. Ei, se on eri mies. Juutalaisten niin huomenna kuulla. Onko sulla Ollilla huomenna live, niin kaikki me ollaan niin saatavilla. Ei vaan.